sillä aikaa, kun seuraava bändi tässä vielä ryhmittäytyy lavalle, tapahtumapromoottori Kapu Ruuska on tässä. Tuolla Taarastin näyttelytiloissa on tänään tämän 20. juhlavuoden kunniaksi vähän toisenlainen näyttely. Kerro Kapu, mitä siellä on? Siellä on vanhoista tapahtumista valokuvia, vanhoja julisteita. Sitten siellä on pari todellista aarretta, jos ei ole joku huomannut jo siinä yhden kahvitiskin takana on kaksi kitaraa seinällä ja ne on tähän suomalaiseen rautalankaan todella ratkaisevasti liittyviä soittimia. Niillä on soitettu Emmat ja Mantsuurian biitit ensimmäisenä levylle Suomessa. Ja Henrik Ränö ja Bobby on kitaroiden omistajat, tai nykyisistä omistajat, en niin tarkkaan tiedä, kuka sen Henkan kitaran omistaja, mutta Bobin kitara on varmaan oma edelleenkin. Eli siellä ottakaa kuvia ja kattokaa, siellä on historiaa seinällä. Hipelöimään niitä ei pääse, mutta katsoa saa. Alusta saakka tätä rakentamassa, ja kun puhuit tästä tilasta ja tästä yleisöstä, kun sinä katsot nyt tonne, niin onko tämä erinäköistä kuin silloin 20 vuotta sitten? Katto on ainakin katsomon päällä. Katto on jo tullut päälle ja penkitkin on uusittu, että ne on jo istuttu puhki kertaalle, että kyllä niillä käyttöä on ollut. Muuten tämä miljö on aika samannäköinen. Puita on tietenkin harventunut tästä ympäriltä, kun niille tulee ikää ja joudutaan niitä väkisin kaataa. Hieno mies ja yksi tärkeä palanen siinä, että Nastolassa on 20. kerran rautalankafestarit. Seuraavaksi jaamme jälleen näitä elämänduuni palkintoja ja pyydämme tänne Väinö Peltonen nimisen henkilön tervetuloa. Väinö on sitkeä, ahkera ja nyt palkittu YouTube-kuvaaja ja YouTube-levittäjä. Ja tämmöistä duunia me tarvitaan myös kaikki. Kiva mennä kattoo illalla, kun on muuta duunia, niin pistä tupen päälle ja katsot, mitä on tapahtunut, niin aika monessa lukee Väinön puumerkki. Ja tästä me se nyt luovutetaan ja onneksi olkoon. Kysytään nyt sankareilta vähän, että mistä tämmöinen innostus on tullut ja kauan, että tämä harrastusta on jatkunut. No, 2009 taisin laittaa ensimmäisen YouTuben. Sitten tässä on eläkepäivillä, että on enemmän ollut aikaa vielä näitä juttuja panna sinne katselemaan. Okei, annetaan Väinölle aplodit ja toivotaan, että saadaan paljon taas katsottavaa. Väinö kulkee ja nahkera kaveri ansaitsee tämän ehdottomasti. Oletteko samaa mieltä? Hyvä! Silloin osoite aivan oikea. Onnittelut vielä Väinölle. Sitten seuraava. Täällä on semmonen henkilö, kelle tää on myönnetty, niin Jari Aaltonen. Mutta Jari ei tänne ole päässyt paikalle, mutta hänen poikansa
Sakke. Taitava kitaristi on ollut täällä lauteella aikaisemminkin ja Sakke vie varmana faijan terveisiä tästä. No, mitä se on Sakelle kuuluu tänään? Hyvä, vesi on märkää ja kesä on lämmin. Onko tullut keikkoja heitetty? No ei nyt ihan hirveästi, tuossa on toisten rockisten kanssa pyöritty ja yksi teistin levy tehty tuossa noin kevään mittaan ja sellaista. Mutta musiikkia kuitenkin, ei keikkoja hirveästi heitetty. No niin, kitara on kuitenkin ainakin kerran viikoskohdassa. Onks näin? Vähintään. No niin, hyvä juttu. Tässä Jari Aaltonen ja Jari Aaltoselle tämä elämäntyöpalkinto tulee. Hän on Mustangs-yhtyeen komppikitaristi ja ollut myös Mustangs-yhtye perustamassa tätä Rautalanka-festaria. Ja Jari on myös sitten Tube Park-tapahtuman yksi järjestäjistä. Ja Sakke on oikeutettu kyllä varmaan viemään faijalle tämän pystiin ja miltä se muuten näyttää? Hyvältähän se näyttää, oikein siistiä käsityötähän tää on. Tuota, noin, Jarilta varmaan sellainen niin kuin nöyrimmät kiitokset ja pahoittelut, että on estynyt tulemaan paikan päälle tänään. Kiitos. Okei, annetaan aplodit Jari Aaltonen!